Ammatillinen kuntoutus, mikä se on ja kenelle se sopii. Jos töihin palaaminen tai työssä oleminen tuntuu raskalta, tämä ei tarkoita, että olisit työkyvytön. Tähän tilanteeseen on olemassa tuki ja se on nimeltään ammatillinen kuntoutus. Voit saada ammatillista kuntoutusta Kelasta, jos olet työtön, opiskelija tai ollut työelämässä vasta vähän aikaa. Se voi sisältää työkokeilun, jossa kokeillaan käytännössä, mikä työ sinulle sopii, tai työhönvalmennusta, jossa saat apua työn löytämiseen ja alkuun pääsemiseen tai yrittäjyyteen. Hae palvelun esimerkiksi, jos olet sairastanut ja ollut pitkään poissa työelämästä, haluat kokeilla työelämän paluuta. Olet nuori, ilman ammatillista suuntaa, sinulla ei ole ammatillista koulutusta tai ala, jolle olet kouluttautunut, ei kiinnosta ja tarvitset tukea uuden alan löytymiseen. Työtehtäväsi ei enää sovi terveydellesi. Esimerkiksi sairaanhoitaja ei voi enää tehdä fyysistä hoitotyötä. Työmarkkinoilta ei löydy sopivaa työtä työkyvyllesi ja pohdit yrittäjyyttä. Työnhaku ei onnistu yksin. Tarvitset tukea esimerkiksi työnhakutaitojen vahvistamiseen, aiemmin hankitun osaamisen tunnistamiseen, sanoittamiseen, uuden suunnan löytämiseen. Sinulla on edelleen tahto työelämään, ammatillinen kuntoutus on juuri sinua varten. Sinä päätät suunnan, valmentaja kulkee rinnallesi ja auttaa sinua pääsemään perille.